Niin, paljon suppusieniä, suppuvalvosieniä. Ihana paikka. Tässä on Nikkilä ja Polvo välillä. Se on tosi hyvä paikka. Ihana. Mä saan paljon sieniä täällä. Ja vieläkin on tosi hieno paikka, että joka vuosi mä tulen tässä paikka. Tää on muu paikka. Ja aina löytyy ihan mahtava paljon sieniä. Se on hyvä. Rauhallinen paikka ja ihana. Ei ole paljon hyttysiä tai hirvikarppanen. Joskus löytyy, mutta ei paljon. Se on tosi hieno kohtaaminen. Mä saan paljon kohta mennä kotiin ja tekee soppa ja kuivata ja laitan. Mä haluan syödä niinku koko tarvi. Tänään on syksyllä 14 päivää syksy. Ihana.